Sekoa. Niin. Niin. Jos mun kaikki tilaajat tulee sulta, niin miten mä voin mennä suohi? Niin. Se on kyllä. No kun tulee käy niin, kuuntele, käy näin. Kyllä mä tiedän, mistä ne tulee. Mä käyn jo, miten tässä käy. Haluaisitko kuulla? En. No niin, mä käyn jo. Mä käyn jo. Hus, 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 hus. Kerro no niin. Jo. Sä haluaa. No niin. Sitten menee näin. Saat kiinni mut silleen, että me ollaan tasoissa. Sit joku tuo jollin naama sun kaveri on silleen, että hei, Mikulilla ja Teikellä yhtä paljon tilaa ja tilaampaa. Teikellä mun 30 akkontilla, eri akkontilla, jolloin se on mukaan pidemmällä kuin Mikuli. Onko ymmärretty? Nyt lopeta tuon selittämisen. Niin. Sit mä oon silleen, että ooo, joku taliaivo Teikellä kaveri on vaan tuolleen tullut sinne ja piessy kaikki. Vau. Wow. Mulla on vaan hei, mulla on 440, ei mun 445, ihan tyhmää. Niin, ja sit mä oon silleen, että oi, minä oon 3 tilaajaa ja mä oon sun tasolla. Niin, mä puhuin tästä juuri. Oikeesti mä haksan tekevän tili ja poistan se. Hei Mauno-koira, voisitko tilata minut niillä 15 käyttäjällä, mitä sinulla on? No niin, mä tiesin, teikällä on kauheat kujari. Noin. Nyt mä saan 15 tilausta, sit mä poistan ton viesti ennen kuin taistis ihmettelee, että onko multa mennyt kaikki järki pois. No niin, teikällä on aika kakkelipää. Sulla on tommosia ystäviä, jotka tekee noin. Mikuli. Aika huono, teikäle. Mikuli on, hei Mikko, Mikuli on aika outo, kun se oikeesti luulee, että mä lähetin sen semmosen viesti, vaikka mä oikeesti vaan lähetin taistikselle saa se viesti, jossa oli numeroita. Ei, no mä luulin, että se on saat... Joo. Teikäl on kauhea taliaivo. Semmonen aika. Semmonen oikeesti luullut, kuka kirjoittaa näin? Sitä mä aikin. Vais joku Grandikola, niin. Joo, Grandikola. Laitetaan vasta mikrofonia vähän lähemmäs näppäimistöä ja... Niin, teikäl, sä oot niin idiootti. Kauhea taliaivo, eikä se ääntä edes voi kuulla, koska laittoi mikrofonin pois. Mikäs tuo TGL pitis piessä? Minulle on koko ajan kauhean semmoinen negatiivinen kaikesta. Se pitää itseään parhaana ja sit se pitää muita itsensä alapuolella. Kuka pitää itseään parhaana? Patrick Baldanius. TGL:n minä ja minun mahtava kone on parempi kuin kaikkia muita. Minä olen paljastin pikkinä, kun mies on yhden tilaajan. Mä en pidä itseäni parhaana, mä vaan oon paras. Siinä on se ero. No niin. Just. Tuosta puhutaan. En miekään pidä itseäni kone paikkaan. 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten 1, 2, 3, 4, 5. Nyt tää on tilaajien, autotie näyttää. Jos sä katot sun tilaajien nimiä, niin sä huomaat kaikki yhtälöiden niissä kaikissa nimissä. Kaikki yhtälöityy. Häh? Yhtälyydet. Yhtälyydet, mikäs? Onko se sana? Tiedättekö se mitä? Mä tein Anvilin juuri. No vau vau vau. Katkotaan kyniä yhdessä, Mikuli. Noin, kato. Se on siinä mun sängyn pää. Kato, mä voin sprinttaa mun sängyllä, mun sängys lentää palasi. Mitä? Okei. Minä ymmärsin. Mun kaveri on ihan tyhmä. Ai vaikka miksi. Sen nimi on TGL. Jännä, kun siinä oreessa on sille Minecrafti silleen, että siinä on monta palaa sitä vaikka timanttioreessa, mut silti sä saat vaan yhden silleen. Sit mä selitin silleen, että oot sä tyhmä. Sit tietenkin menee silleen, että se, kun sä mainat sitä, niin sitä lähtee niitä palasia, niin oikeesti ne, se hakkaa sen niin, että sit jää enää semmonen pala.
joka on se oikean kokoinen pala siinä. Mä uskon, että mä en siitäkään ymmärtänyt tota jossain. Sit se oli silleen, että minä en ymmärrä, ja sit mä haukun sitä tyhmäksi, taliaivo. Se on niin, että esim. Jos sä sulatat sen kultaoren, niin se poistaa ne turhat kivet siitä ympäriltä ja sulattaa ne kaikki jäävät palaset yhteen. No niin, mutta timantti on yhdessä, siellä vaan piekset sen. No siinä se sama asia vaan käy samalla sekunnilla, kun sä niin mainaat sitä. Pikillä se vaan sulattaa kaikki. Niin. Se, no, se ei olekaan aito tää Minecrafti, ei niin oikeesti kävis. Sä oot tyhmä teekäl, sä et taju koskaan logiikkaa. Koskaan. Ainakaan Minecraftin. 1, 2, 3, 4. No niin, mä lopetan nyt kuvauksen. Okei. Okay. Et sä oikeesti oo kuvannut.